Lapsen hiustenleikkuu on suht helppoa ja onnistuu tällaiselta amatööriltäkin, kun vähän harjoittelee. Nyt mä näytän, miten leikkaat helpon ja kätevän mallin. Tähän hiusmalliin tarvitset tällaisen kotiparturikoneen. Tämä maksaa noin 1 parturikerran verran. Sen lisäksi tarvitset tiheän kamman ja tietenkin sakset. Mulla on käytössä tämmöiset terävät ompelusakset. Parturisakset olisi tietty paremmat, mutta kunhan on terävät, niin näilläkin pärjää. Pikkulapsen kanssa haastavinta on keksiä, että miten lapsi saa istumaan aloillaan koko leikkaamisen ajan. Meillä on toiminut nämä videot ja sitten mulla on takataskussa aina kikka 3 eli tikkari. Leikkaa aina puhtaita ja kosteita hiuksia. Osmohiukset pestiin eilen, niin nyt mä vaan kastelen ne tällä kertaa. Mä aloitan tämän leikkaamisen täältä niskasta ja korvan päältä. Sitä varten mä nostan muutamat hiukset pinneillä tänne ylös. Näin, valmis. Mä aloitan leikkaamisen täällä kotiparturilla. Mä oon valinnut tähän tämmöisen 7 millin terän. Sit surisee. Mä aloitan täältä keskeltä niskaa. Jos tää tuntuu hirveän hurjalta, niin kannattaa aloittaa vaikka 10 ja sitten sitä voi pienentää. 7 on todettu meillä hyväksi. Noniin. Seuraavaksi mä siistin niskan ja korvan päälliset ihan pelkällä terällä. Tää menee tosi hyvin. Noin, sitten napataan saksilla. Nyt mä otan nämä pinnit pois ja kastelen vähän lisää tätä tukkaa, kun tää on ehtinyt vähän kuivahtaa. Mä aloitan leikkaamisen täältä takaa ja teen sen silleen kerroksittain. Niin mä otan tästä päällimmäisen kerroksen ensin pois ja aloitan tuolta alhaalta. Nyt älä liiku. Ei leikata suoraan, vaan leikataan tällä siksakuvioon. Nyt mä sain tuon alemman kerroksen leikattua, niin nyt mä jatkan tästä seuraavasta. Tää menee nätisti just näin. Sitten on se etutukka vielä. Se oikeastaan on vähän se kaikkein haastavin juttu. Noniin. Onks tuo? Ei oo vielä ihan. Kato sit. Ota. No. Älä ota sitä vielä pois, kun ne ei ole vielä valmiita. Sitten kai vielä täytyy vähän kuivattaa. Valmis. No niin, nyt tää olisi valmis. No, kuinka sen näin?